Terve, olen Santtu Varma, tennisopettaja. Tänään me oppi tennistä oikea ote ja vähän pomputella. Oikea ote vaatien on niin, että mailla lapa, kaula, grippi, missä me otetaan ote, etusormi ylemmäs, peukku alas ja pomputella vähän alakautta näin ja sitten yläkautta ja sitten myös vähän sekaisin. Tällä tavalla me pomputella. Sitten oikea ote kanssa pallo tulee oikea puoli, lyödään näin, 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 kämmenlyönti, eli 1, 2, 3, 1 maila taakse, 2 vasen jalka eteen, 3. lyönti ja samanlainen rystylyöntikin, 1 maila taakse, 2 askel eteen, 3. lyönti. Tällä tavalla perusasia. Ja sitten minulla täällä Konalassa on semmoinen paikka, Varma tennisklubi, halli. Ja täällä minä opettamassa tennistä veljet kanssa. Ja meillä on 2 sisähallissa, 2 kenttä. Ja 3 ulkokenttä ja parkkipaikka. Ei muuta kuin tervetuloa pelaamaan tennistä.